Hei arvon saavutus, tervetuloa uudelleen mun videon pariin. Tänään päätään jälleen kerran Soa Kingsin kanssa Duo Moodia. Ne on tiltit, what's up Casey, what up Soa Kings? What's up, what's up? Voidaan mennä katsoa toka miten... Toka kerta tiltti, joo. Tää on tää muuten glideri, minkä saa sit kun meni sinne eventtiin, missä mä en ollut valitettavasti. Joku saa nyt hienon pumpun sieltä, I see you. Aha, Soa Kings, olit se? Sait sen asen? Bysmyl! Bro, mä en tiedä, täällä on joku 57 äijää. Mä en tiedä mitä mä teen. Tässä on niinku jengi kaikki on. Bro, tässä on liian monta jengiä, mä en tiedä mitä mä teen, mulla ei aset. Tuo oli väärä ovi, sori. Pampu. Mitä sä teet? Vitsi jos tois, se osu muhun vielä. Täällä on jengi. Mä yritän tulla pois, mä tulin pois. I'm with you baby, jos tulis tälpään, please tilaa mun kanava. Muista laittaa item shoppiin, dohke taskoori. Se auttaa mua tekemään näitä giveawayta teille. Ja tällaisia hauskuusmappeja, missä on sitä palkintona V-bucksia. Yms yms, taktikali. Uus meta, se uus pumppu on oikeesti yks iso case. Vois lähtee lentää. Vannu. Mennään mä tuun. Moro, jos sä sanot, niin me lähdetään. Skri Kobi, Kobi. Täällä on vähän kaikkia jengiä. Täällä ei. Näin. Sain sen. Sain 40 siihen. Kova. Kiitos. Joku on täällä mun lähellä. Missä oot? Tästä alas missä. Check me out. Toi mun. Erittäin huono, erittäin huono. Mä tuun sinne. Erittäin nopea vauhti. Give me the loot, baby! Mistä niinku on jengi? Ylhäällä musta tuntuu. Näkee meitä ylhäältä varo. Täs. Mitä? Missä piilot, missä piilot? Varmaan voi tulla tossa suoraan, nyt men... Nice. What's the problem? Mä pidän metkit nopee, Venä, älä mene minnekään. Metkit. Tuot likee vähintään mahdolta tähän, jokaiselta tosi paljon likee tähän. Ja laittaa tällaista kommenttia, että mitä mieltä oot tästä uudesta tiltelistä, onko tää hyvä vai huono... ...keissi. Mä saan yhden. Ai täs ulkoon, tu. Voi vitsi, mä olin Serva, tu tänne. Joo. Täs mä oon. Näet. Serva sen frenin, täs. Hyvä. Nice. You got this baby. Nice, bro. Rohkeesti tänne, bro. GG's, tässä vaiheessa, jos olette vielä laittaneet alas kommenttia, mitä mieltä olette uudesta tiltistä, niin mä ainakin ollaan sitä mieltä, että tää vähän... Pitää totutella, bro. Onko sun muuten taktikali? Joo, mulla on sininen taktikali. No niin. Joo, pidä sitten sinne taktikali. Skippaa noin kultaiset mulle. Ne tuntuu... Nyt näyttää hyvältä, mutta on oikeasti tosi huonoja. Oliko se mitään namia muuten mulle? Mulla on 2 miniä. Nice, bro. Soa Kings. My G. Täällä on sulle uusi pumppu, jos haluat. Varo, mä just sanoin, että kulttuurinen väri, sinne väri. Ei teho meihin. No ei, mä tuun hakee. Saa nähdä nyt, jos se tuottaa mulle mun kuoleman, niin mun on erittäin vihollinen kuin vihainen. Okei, oliks niin mitään lootia, kenet sä äsken tapoit? Lootta siellä. Okei, hakataan täällä vähän puutia tälleen. Näissä aika paljon, 60 puuta puskista. Yes, sir! Ah, täällä on chest ylhäällä. I see you, baby! Tiltit tavoissa, onko tyhjennetty? Neotiltti tyhjennetty. Tyhjä neotiltti. Bob off.
First time. First time in season 8, baby. Niin tänne alaskin pääsee vielä, kuulemma. Lähetään vaan lentoon. Lähetään lentoon rohkeasti, mennään tonne pysäkille. Bussipysäkit, a.k.a. Nuotossa. Mä vielä tein, miksi noit kannattais kutsua noit pyöryköitä, mitä pystyy päästä lentoon. Täällä kuuluu pienoja. Ei. Joo, mäkin kuulin. Joo, tää on vähän tällä niinku moderni. Tässä on, mut siis nää sikahauskoja nää kaikki mainokset, mut toi Durburger tuoti vähän niinku enemmän esille kuin tomaatti esim. Aika paljonkin. Et mä en sit onks mitään joku syy tai jotain, I don't know. Siinä on chillit mainos ja Turtle Inn. Siis mitä mainoksia? Nois taloista kato, nois taloista on noit mainoksia tuossa kyljessä. Mennään kattoo lootle keissi. Alrighty then. Let me get it started, baby with the robins. Looking all retarded, baby. Ja tää putki on tässä siis on, tässä on äijii. Mennään. Missä? No tässä. Onks se niinku siellä missä? Yks on knockdown. Knockdown molemmat, yes sir! What's poppin' up? Ooo, kultainen puu, ooo. Tää tulee ei. Hei, mä vedän metkit ja nopeet, tässä ota easysti. Lännäks tänne? Ne lentää johonkin lähellä kai. Okei, okay. Una momento. Ui, siksi nousin. Mä lähden vähän karkuun niinku. Lähden karkuun, lähden bounce. Siis mä oon niinku täällä lähellä. Joo, ei mitään tää. I'm Gucci. Oh my god! Äijä, mulla annettiin just hedu. Mitä toi Uits, oli? No fightaa tuolla, nyt ois niinku mahis. Täällä on lisää äijä kyllä varo. Sä oot niin kaukaa, mä käyn hokeen nää chestit nopee loot legistä. Älä kuole please, mä tuun ihan kot sinne. Täällä on mineikki, mä käyn nopee nappaa ne, mä tuun sit sinne. Joo, mä venän sua. Joo, hyvä. Täällä hullu tait mennä. Onko? Mä tuun mun osallistuu niihin. Mä saan fullit. Mulki on bro. Snipu. I'm coming. Uno momento. Mun tappu, mulla on 4 tappua bro. Tästä tulee hyvä peli. Mä sitten tappu. Yks on tuolla ylhäällä vielä. Ylhäällä? Niinku all the way up. All the way up. Ei oo kauan, kun Docker tästä tulee pipahtaa, bro. Eli. Mä lähden nyt pulappaa tonne ylös. Okei, mäkin lähden. Menee pikku hetki kyllä. Ah, sä menet niinku niin ylös, okei. Okay. Mä näetkin. Tais lähtee menee täällä. Joo, täällä on alapuolella. Mä oon tulos. Miten sä luulet menemäs, baby? Aha! Mulla on banaani! Missä on, missä on? Se meni tänne päin, se meni tänne päin. Joo, meni tänne. Tässä. Missä pädi oli tässä? I'm coming too, baby! Banaanit ei ikinä voi tietää, onko ne bammeja vai mitä ne on. Check me out. Miten sä ampu mua? Bish! Mulla on 3 mini. Tuo lentelee vieläkin henki. Siellä, bro, siellä on tiedätkö Helsingin liikenne tällä hetkellä. Siellä lentelee aina. Niin. Jos on HCL vitsi. HCL keissi, baby. Mulla on 1000 puuta. Joo, et ei. Mulla. Paljon sulla on matskua ylipäätään? Mulla on niinku 200 kaikkea. No tosta. Mulla on vaan niinku puut pelkästään. Monta tappoa sulla? 8. Chillisti, on, tässä on puska. 70. Ui vitsi, mä asetan. Tää on lovi. Oh my god, jos tois osunut. Oh my god, what a one tap things, baby. Oh my god, can we get that
Let me get that things. Bro, tilteilistä aloitettiin. Ne on tilteet eikä tyhjennetty. Holo holo. Sit tullaan katto loot leikkiä. Tyhjennetäänkin nopea. Katsotaan vasta spammy case, no. One tap. Pitäisikö ottaa tää vai? Mä enkin otan. Haluatko sininen takia? En bro. Älä ota bro. Se tuottaa meille vielä tietää. Tää on ihan OP. Tää on OP jos osuu. Siis ehdottomasti tää on OP. Sun tää osuu 2 kertaa päähän. Se on GG in the chat siinä vaiheessa. Mut ku huom. Sun pitää osuu 2 kertaa päähän. Mut saa nähdä bro, toi mun one tap oli kyllä. Chillisti, voidaan mennä, ei tarvi vielä käyttää. 18 äijä jäljellä, kyllä tästä tulee ehkä hyvä peli. Me ei vaan saada nähdä sellaista niinku tryhard duo, tieksä. Knock on wood bro, knock on wood baby. We don't wanna see those people. Aha, joku tampumma. Hei, tja, 157. Miten mä en osunu siinä? En mä ainakin. Mä laitan nopea aseen. Mä annan sille kyllä ihan kohta, ei mitään tää. Mä annan taas sille. Pull up things. Oh my god! Se ei näe mua vielä. Ammu sitä vähän. Mä voitan ampua sitä päähän ensi kerralla. Siellä on sen freinikin sale. Bro. Se on tosi huono ide mennä ylös. Mä tiputan alas. Mä tuun venää. No on ihan ylhäällä. Molovi. Mä sain yhden. Täällä on iceberry. Täällä on monesti. Täällä on rifti. Täällä on sikana puuta, tuu tänne luuttaa vähän. Joo, venä menin. Täällä on toinen meri, jos haluat. Joo, okei. Se on meidän. Don't touch. Tapa vielä ihan. Mitä vi? Miten mä slidasin? This is how I slide in those DMs, you know, sen. Siellä on se rifti, saat se kantoo sen. Siellä yes. Tota, se on niinku about tässä. Sen skilli kulmassa. Mä siis äijä, tiedät se... Voidaan, tai, en mä saa kantaa, mutta voidaan lähteä sillä menee. Tuu tänne. Okei, okay. Mulla on sika hyvät itemit. Tarvitsä matskua tai jotain? Siinä oli matskua, näet sinne puut. Joo, mä nappasin. Hyvä. Okei, okei. Let's see where the people at. Mennään saltin kautta kattoo. Saltin, mennään tänne ylös. Mulla on snippu kuitenkin, sulki varmaan snippu. Sitten jos ei oo siellä ketään, niin voidaan tietysti pullappaa pois vaan sieltä. Tarvii turha tietysti viettää aikaa. Ei täällä kyllä oo kedii bro enää. Aha, mennä. Mummolla salee. Eiku ei oo ketään. Täällä jossain pakko olla. Kuka täällä on? Tullu ottaa. Lähetäks mä menee? Joo, lähetään vaan. Mennään, mä katon vielä. Ei kyllä oo ketään. Lähetään. Bounce, tuolla on. Bro, tuu vasemmalta. Me ei haluta mennä tonne ineen, koska siellä on muutama duo. Me halutaan varma voitto tästä. Tässä on yksi äijä, titsu näköinen. Miss? No joo. Mä oon loppasen. Miten mä en osunut? Lähe puskista. Mennään, mä otan sen. Se meni sisälle. Skippaa. Siellä on 4-5 äijä vähintään, bro. Ku ylhäälläkö näin? Tuli ylös kaikki. Jaa, se oli sen okay. No katsotaan. Ne vettiin campfire jossain täällä. Täältä, joo. Mennä puskee ylös. Mä erään mini nopee, 1 minute. Yksi tippus kiri alas. Ei vitsi, mulla on... Mä saan yhden trapille.
Nice, vielä yks äijä. Sillä on shieldi enää, Saitse I see you. En. Sillä on piiloo. Me piiloo, joo, oot sä elos vielä, hyvä. Mä alhaalta. Moni on kutsutaan. Kato vaan rauhassa. Se on nyt alhaalla. Sit on mun omatu revaa mun teammate things, baby. What are you telling me? Yeah, baby. Mä trappasin sen chillin killin caseista vielä. Onks sun nami itelles? Onks sun meri tai mitä? Ei. Mulla on mineilla. Mihin se meni? 27, se on aika lovi. Ei oo shieldi enää. Ui vitsi, mä oon 70. Vanna. Sulla on toi ase. Chillisti. No. Mä menen kattoo mitä tuolla äijällä mulle nami. Täällä on jotain trappeja varo sitten. Joo. Mihinkä mä laitan sen trapin? Ah, tähän. Mä en oo varma, onko se mun vai ei. Pakko varmistaa, tiiäks. Täällä on campfire. Pistä tähän. Tuntuu hyvältä olla täällä, vei. Tässä on hemona matsku tiiltä 300 kappaletta. Mulla on täydet chillisti. Mulla on launchperi, niin voidaan lähteä sitä. Kova leija, kova leija. Tuolla menee pallero. Sä oot valmiiksi. Tuolla menee pallero, tuolla menee äijii. Pitäisikö pulappaa tähän? Eiku, onko toi alueella? Joo. Ei oo ihan. Very low, very low, very low, very low! Ilmas! Missä? Okei. Okay. Yes sir! Tässä oikein. Jossain eastis lentää joku. Ei oo shieldi enää. Missä? Ah. Oliks tää koko ajan meidän alla? Herran aika. Ei, se liskai tuli. Ei, no love, no molemmat sikalovei. Venä. Mitä? Itsi, mä lähden menee, bro. Mä en oo saanut sua. Miten se banaani ammui sua, mä ymmärrän. Itse mä odotin, että sä pistät launchpadin, sit mä olin menossa alas. Aa. Ei mitään, mulla on hyvä alue. Mulla on 11. Ajo? Kentyit. Joo. Oho. Nää pallerot oikeesti häiritsee mua. Sulla on linepad, mullakin on linepad. Oh my god, älä viitti. Luulisin, että noin teet sä vähän bambein nää kaikki. Tiedätkö mikä uusi OP-taktiikka? No. Vetää tuolla pallolla vaan nois. Siis... aaa, niin. Kuka ei sammu niitä. Ketä ei kiinnosta. That's a fact. Se on totta. Mikä tää vrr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 r
sille yks headshot. Don't worry about meetings. Vitsi kun tuolla ylhäällä joku niinku menetin mun spotin valitettavasti. Mis ne on nyt? Lähtikö se menee? Ei ne on vieläkin siellä. Niinku suorassa. Ai tuolla? Ai joo joo joo. Joo. Kato kun sä annat mulle headun bro. Niillä on kyllä double heavy tai jotain. Mun pitäis päästä tohon lännärille kyllä. Tätä mä pelkäsin. Mitä? Tätä mä pelkäsin bro. Ne fightaa nyt ois chance. Oi. Mulla on pakkake tää äijä, mulla on pakkake. Halloo! Ei! Mitä se rakentanuu? Paljon tuolla, tuolla oli hyvä pelaaja kyllä on tuolla olo. Yks tappo! Pyfsana! Jessica, pyfsana! Niin lovei vielä, bismillah!
Ei voi minkään, rakkaat katsojini. Tää oli tosi hyvä peli, tosi aggressiivinen peli. Varmaan season 9 so far so aggressiivisin peli. Kiitos paljon sulle, että tämän videon tähän. Me nähdään ensi videon parissa, joka tulee huomenna. Ota se haltuun. Muista sieltä mun kanavaa, laita intro-koodi, dokke tässä. Yes sir, so it's peace and love, baby.